Alrightiten sitten. Juju herra, näytähän meille mitä sä oikein osaat. Mä oon paljon parempi pelaa konsolilla. Niin varmasti. Miten voi konsolilla niinku pelaa niinku jotain tähtäyspelejä tai vastaavaa? Siis en mä tiedä. Mun mielestä se on mulla on... jotenkin paljon luonnollisempaa. Se on niinku tosi vaikeeta mun mielestä. Oi vitsi, kuolin heti tos alus. No minä ammuin eikä. Törkeä, mut onneksi säkin kuolit. No niin, reilu ei. Peliä silleen. Joo. Älä sinä löysit toverin voileipä. Joo. Ok, jatka peliä. Heti sait kaikkien herkkuun siellä. Oletko pelannut muuten TF:ää ennen? Olen mä tätä silleen pelannut, mutta mä pelasin niinku yksin, niin se vaan jotenkin tuli, ettei se niinku napannu sit niinku silleen. Niin, se on totta kyllä joo. Tiimissä on paljon kivempi vetää kyllä. No on se. Tai no mä oon kyllä vähän semmonen tyyppi, että mä osaan kyllä niinku vetää ihan niinku omaa settiä, niin muutenkin. Ei välttämättä tarvitse olla kunnon tiimiä. Mä tuun vähän känkkiä teitä. Mitä siihen sanot? Älä tuu. Ei mitä vitsiä! Mitä? Mistä? What the fuck just happened? Oh no, siellä oli joku tommonen huijari-kujari juttu. Kauhea juttu. No me voitetaan tää just. Menee kuule niin tiukalle täällä näin. Näillä on jotain superpateja tai jotain noilla kaverilla. Tänä on. Näyttää aika hyvältä kuule tää meillä. Tää homma. Täällä vaan joku jätkä itlailee. Mut sähän et tee niinku pelivideoita ollenkaan. En mä. Granua niskaa. Ai saamari. Niin blokkailet vaan. Aktiivisesti. Joo. Kerran viikossa yritetään vähän niinku. Joo, hyvä. Mut hyvä. Sit jos ei oo niinku mitään, ettei... Ei oo niinku yksinkertaisesti mitään, mitä tekis niinku mieli sanoa, niin... Mitä järkeä sit kannattaa turhaa tekemään videota. Ja sit jos on niinku tälleen, että ääni vähän lähtenyt ja... Niin mitä järkeä siinä sitten alkaa tekemään videota. Joo, ihan oikeesti. Joo. Turkin näin. Mun mielestä pitäis videoita tehdä just silloin, kun sä niinku itse tykkäät tehdä videoita, ettei niinku pakottamalla. Niin. Siitä syystä mäkin otan tässä nyt vähän niinku lomaa. Näin kauniisti sanottuna. Että mä kuitenkin teen näitä videoita jonkun verran, mutta tota noin, en sillä samalla vauhdilla kuin ennen vanhaan. Joo. No. Niinku mun mielestä se on vaan niin kivaa. Kivaa pelailla silloin kun niinku tykkää itse. Ja koulut tietenkin vähän ikävää. Ikävöittää no tätä tilannetta tässä näin. Onks sulla mitään semmoista tiettyä aihetta vai oot sä niinku aina monista aiheista juttelet? No yleensä mä yritän pitää jonkun tietyn aiheen siitä, että mistä mä niinku alan puhumaan. Joo. Se on mun mielestä... Et se olisi paljon helpompaa, ettei tuu sit semmoista niinku... pelkkää niinku random puhetta. Et hyppii aiheesta toisemmasta, se kannattaa tekee sterillisen video. Joo, siis mun mielestä asiavideot on paljon paljon parempia kuin semmoset niinku normi V-logaukset. Mä en oikein tykkää niistä normi V-logaukset, kun niissä ei oikein tunnu olevan niinku mitään sisältöä no. Suurimmaksi osaksi. Siis ei millään pahalla, mutta niinku... Joo, ei. Niinku, siis niin. Kaikki tykkää katsoa niinku erilaisia videoita. Niin. Asiavideot on se juttu, mitä mä eniten aina katselen. Vitsi, täällä on kauheasti mörjäisi joka suunnassa. Mut sieltä putos pari kaveria, huh. Vähän ikävät kävi kyllä meikäläiselle. Tuon saatiin tuommoista, mahtava juttu. Tulee jotain ihme ääntä sieltä taustalla. Joo, se on koira kävelee. Just. Mikas siinä on, niin. Minkälainen koira teillä siellä on? Nuori ja harmaa hirvikoira. Mitäksu? Ei sano kyllä yhtään mitään. Semmonen... Vähän suden näköinen koira. Ok joo. Mulla on joskus ollut haski itellä. Joskus itse asiassa kävi silleen, että se haski meni niinku yksin niinku tuota aitauksella, niin joku oli pelästynyt siellä, että mitä vitsi joku susi päässyt sinne sisään. Se tosiaan näytti aika paljon sudelta. Olihan se pienempi tietenkin kuin toi on tosi paljon pienempi niinku matalempi. Niin just. Mut niinku muuten se näytti aika pitkälti sudelta. No joo. Tuleeko se kaverit lisää tänne päälle, hä? Tänne vaan rohkeasti. 1 HP jäljellä. Se oli aika rankkaa se. Siinä ei vissi oo ketään. Mä tarvitsin vielä lisää HP:ta. Tyypit hei, sieltä kuolla kupsataa. No niin, mulla on tämmönen. Mä melkein jo unohdin, että mulla on vitsi haulikopit täällä. Haulikolla lähetään vetelemään. PewDiePie! Ui vitsi, älä jätkä. Ui vitsi. Noi. Oi persu, sen saanut sua alas siitä. Yritin tönästä sut törkeesti. Yes, sieltä tuli meidän toinen voitto. Ai.
Jaha, sit lähdetään jatkamaan matkaa. Toinen erä. Juju, häviää jälleen kerran. Noin. Vai mitä, Juju? En. Jälleen kerran tulee häviö. Ui hitto, kun te palatte jätkät täällä kaikki. Ei nää maa siis mit... No mitä hitto, kun toi kuole? Törkeet jälleen. Katohan tota, tuli vähän Devdiniä tonne. Ui. Aika nättiä settiä tuli, kyllä täytyy sanoa. Mitä se Juju on? Pistetään sille turpaa. Oi sairas, nyt sitä medikkiä. No niin, ei tarvi pinnu. Missä on Juju? Sieltä tuli. Oi, siellä on joku jätkä. Moro. Siihen se putos. Me kiusataan lähinnä teitä vaan täällä. Mun mielestä se on paljon niinku silleen helpompaa pelata tota konsolilla. Siinä on niinku kaikki silleen valmiina, kaikki asiat, et sun ei tarvi miettiä, et onko sun koneessa tarpeeksi tehoa tai jotain tälleen. Joo, se on. Niinku, se on niinku silleen, en mäkään niinku niin paljon oo niinku tietokoneesta tietoinen, et en mä oikein tiedä mitään tietokoneesta suoraan sanottuna. Joo, siis se on totta, että kun sä laitat konsoliin tota sen levyn sisään, niin se on siinä sitten. Tai jos sä vaikka lataat jonkun jutun, niin ei tarvitse paljon miettiä, että se latailee hetken aikaa siinä jotain päivitystä ja that's it. Sen jälkeen sä voit käyttää sitä. Mutta sitten tässä näin PC-puolessa on se ongelma just, että pitää niinku olla just oikeanlainen systeemi, että jaksaa pyörittää ja kaikkea muuta. Joo. Kaikkea, että mitä pitää niinku huomioida. Et se on tietenkin tässä huonompi, mutta mä tykkään kyllä enemmän paljon hiirestä, koska hiiri on vaan semmonen mahtava juttu. Ja sillä helpommin tappaa porukkaa mun omasta mielestäni. Että jos sä rupeet niinku tähtäämään sillä sun pädilläs, niin siinä menee paljon kauemmin aikaa, kun sä vedät hiirellä vaan nopeasti. En tiedä, mun se menee paljon niinku nopeammin pleikkukapulalla. Niin mä oon tottunut siihen. Joo, jos niinku on tottunut, niin sit menee kyllä tosi nopeasti. Mut mä kyllä väitän silti, että hiiri on niinku nopeammin. Jos on niinku tottunut PC-pelaaja. No, niin, no joo, totta. Et itsehän mä en pelaa paljon näitä FPS, että oikeastaan tää on ainut tämmönen moninpeli. Mä oon tosi surkein moninpeleissä normisti. Mut siis tää on tämmönen vähän hölmöni, niin siksi mä oon ehkä hyvä tässä. En mä tiedä, mä en oikein sille tykkää pelaa mitään muuta kuin pelkkä FPS. Et siis niinku GTA, sitä mä pelaan niinku kavereitten kanssa ja tälleen näin. Et joo. Mä en oikein tykkää pelata yksin pelejä, mä viihdyn niin paljon niissä. No vitsi, mä vetäisin haulikolla täältä. Kauka toi jätkä. Mahtavaa. Ui, sair. No niin, me ounataan tää jälleen kerran. Hieno juttu. Lululu. Mitä me voitetaan täällä? En kattonut yhtään. Ui perkku! Mitä tapa? Hyppäs niskaan ja se oli siinä saman tien. Ai Scramble Team. Joo, se on ehkä ihan hyvä juttu. Tässä vissiin on ainoastaan tätä yhtä karttaa. Niin en ole kyllä ihan varma, mutta luulisin näin. Ah, se vote feile taas. Mä oon pahoillani. Sä voit ehkä vaihtaa tiimiä, jos haluat tulla meidän voittajien puolelle. Mä oon aina semmonen, että vitsi, mä vaihdan aina tiimiä. Mä tykkään tiimiä. Haasteista. Mun on aina silleen, että jos mä pahasti häviöllä, niin sitten vaihdetaan vaan tiimiä. Ai vitsi, säkin oot pahis. Kauheet tyyppejä. Ui. Mistä tää nyt pääsee turvaan? Ei tää päässy sitten turvaan, voi paska. Mä etin siitä ovea, että äkkiä ovesta sisään, mut ei. Millaisen menikä tästä voi vaihtaa sitä kaveria kenen kanssa, tai millä sä pelaat, vai pystyykö sitä vaihtamaan tätä keskellä? Pystyy kyllä, joo, tota noin. Pilkusta on oletus. Pilkusta? Joo, kyllä. No niin, katotaas. Mut mä pelaan yleensä aina pyrolla. Pyro on vaan mun juttuni. Mä ostin tälle uuden aseenkin, tällaisen, mikä tää nyt onkaan, en mä niin, muista tämän nimeä. Niin, tässäkin, niitä päivitetään ja tälleen. Joo, kyllä voi. Mut siis tota, yleensä mä en osta niinku millään oikealla rahalla täällä niinku. Joo. Mut siis niinku, tässä on silleen, että jos sä ostat vaikka jonkun alle euron jutun, no mene nyt siitä, vitsi, jorpakkoon kaveri. Törkeä tyyppi, kun ei voinut kuolla. Mut siis jos sä ostat vaikka alle euron jutun, niin sä saat niinku monta lisää noita inventori jutskia. Et sinne mahtuu enemmän niitä kamoja, mitä sä voit löytää. No niin, nyt meikä tippuu. Niin. Oot sä muuten paljon sä niinku pelaat yleensä? No, se vaihtelee, se oikeesti se vaihtelee niin paljon. Että oot sä niinku pelaaja kuitenkin. Oot kuitenkin pelaaja. No kyllä mä voisin laskea itteni pelaajaksikin. Se on vaan yleensä sitä PS3 konsolipelaaminen. Aa jaa.
se on ennemminkin se, että kyllä joskus ollaan niinku joku Minecraft, joku tämmösiä, niitä ollaan pelattu, mutta niinku, muuten ei kauhean paljon konsolilla mitään. Joo, siis Minecraftihan on mun yksi suosikeista, mutta tietenkään ei voi sitten pelaa silleen, että PS ja normi Minecrafti. Se on mun mielestä vähän huonokin juttu, koska osalla mun kaverilta olisi niinku pleikka ja siellä olisi Minecrafti, mutta... Joo, mä kuulen, että se ei kuulemma kauhean hyvä tai jotain. Joo, ei se ole kauhean helppo kyllä mun mielestä. Ei, missä... Siis missä on meidän tiimin medikki? Ei meillä on medikkejä, me ollaan niin koviksi. Onko meillä ei? Ui, kuka sää on? Vitsi, kuoliks sä? Katso tosta. Älä, täällähän on kavereita. Kavereita. Kuule. Yes. Ei, perkule. Sneakista. Niin tää on hei mun mielestä sitä varten tosi hyvä peli, koska mä en suutu tästä silleen, että jos sä niinku oot ihan alivoimainen jossain normipelissä tai tämmössä FPS:ssä, niin sit tulee semmonen, että voi pyrkule, kun on huono tiimi ja kauheesti kiroaa, mutta... Sulla on täällä jotain fanei. Joo, siis se on kyllä ihan totta, että aina kun mä pelaan tätä, niin jengi niinku tulee mukaan. Et se on mun mielestä kans hyvä puoli, että niin haluaa silleen, mut sieltä tulee nyt tota noin... Meille voittoja, sitten scramplää noi tiimit, eli toivottavasti saat vähän paremman. Sä menitkin just siitä mun edestä. Joo. Nyt meillä on hyvä tiimi. Mut joo, niistä V-logista, että aihe V-logit, niin ne on mun suosikkia kyllä, että yleensä tosi se hyviä. Se on niinku silleen käytännössä vähän niinku vaikeeta alkaa joskus vääntämään niitä. Et... Joo, niin on joo. Mä oon monta kertaa tehnyt silleen, että mä olen aloittanut sen, mut sit mä olen vaan niinku todennut, että ei tänään ja... Pistänyt vaan yksinkertaisesti pois ja antanut asiaa olla. Joo, totta. Mä oon kans miettinyt tosi pitkään, että mun pitäisi alkaa tekemään semmosia aihevideoita kanssa, mutta ei ne oo saanut oikein mitään aikaiseksi. Se on niinku ollut se huono puoli, että niissä olisi niinku kuitenkin jotain pelimatskua, mutta sitten olisi kuitenkin niinku aihetta. Vähän niinku me tehdään tässä nyt, että tää on tämmönen aihevideo kyllä enemmänkin. Joo. Että kun jutellaan kaikesta tällaista hyvin, mistä sä tiedät vähän niin kuin enemmän kuin minä? Joo. Niin. En mä tiedä, mä oikein oletan itse silleen, että mä tiedän enemmän kuin joku, kun kumminkin niin. Kaikki tietää eri asioista sille enemmän. Niin, mutta mä en niin kuin V-logauksesta paljon tiedä, koska mä oon niin kuin taas enemmän pelaaja. Joo. Et tapaa mua, jumaka, eikä. Oi vitsi, mä jäin tonne koloon. Et mä kyllä tykkään katella joitain V-logauksia. Joo. Että esimerkiksi noita porilaisia kavereita. Mitä mä tapasin siellä Porin miitissä. Joo, ja sitten on jui. Katja ja sitten on ne tyttöset, se Unamilla ja... Joo. Ja sitten on tää Sami Koivisto, niin niitä mä tykkään katsella kyllä. Samikin on sieltä... Mä olen sille vähän erilainen. Mä en ainakin tykkää silleen niinku... Että mä seuraan itseasiassa aika harvan niinku blogeja silleen. En mäkään niinku silleen... Odottamalla odotan niitä, vaan silloin, että jos sattuu olemaan, niin joskus kun mä katselen niitä mun listoja, niin... Tää pätkii tää puhelu. Ahaa, no se on vähän huonompi juttu. Mä en tiedä, mistä tämä johtuu. Täällä ei nyt ketään missään. Miksi täällä ei ole ketään missään? Mä en mä nyt enää haluta Scramblat-tiimiin. Just homma Scramblat, eikö Scramblat? Oot sä vielä siellä? Juju, olen, kuolla kupsahti. Juju, olen. Hetkinen. Miksi tää ei liiku? Mulla on punaisia, ollaan. Miks tää ei No nyt liikkuu vähän se. Mä olen Blue Teamissa nyt sit. Jaa. Kuolehan sitten. Tuli törkeästi selkää. Voi vitsi, täällä on kauheasti jengiä. Voi paska, kun te ette aina mulle mahistaa. Voi ei! Tuot tulee joku tommonen hullu jätkä. Olis se sinä just? En sulla, mä sulla joku... Mä en tiimillä enää en huomannut kattoo. Niin se kaveri katos. Kauhean hevari se oli äsken. Tuli niskaa, törkeästi. Kuolotko on tuolta? Uhu, mä yritän täällä vaan pysyä liikkeellä kauheasti. Ui, pitsi, hevari. Olis se siinä vai? No joo. Eikö et ollutkaan siinä? Mihin sä menit? Kuolitko? Taisit kuolla. Aulikolla vaan vedetään täällä. Ei oo nyt oikein kunnon pyromeininkiä tänään. No ei. No niin, se lähti karkuun sinne. Ulululululu, nyt karkuun äkkiä. Karkuun, 5 HP:tä jäljellä. Voi ei. Nyt on.
Ui hitto, se meni nätisti. 18 HP:ta jäljellä. Tää on kyllä jännä. Jännä peli on. Edelleen hengissä kuitenkin. Mä voit yrittää vaihtaa kyllä puolta, jos sä haluut. No mitä nyt se ei vastaa mun tähän peliin, nyt, no niin, nyt vastaus. Siis pisteestä sä voit aina käydä vaihtaa, jos sä tota pystyt. Toi oli aika kovaa setti äsken. Mut joo, tämmöset TF2-sessiot on aina välillä kivoja. Siis silleen, että tää on nyt semmonen rentoutumismeininki mulle. Mutta kun tää ei oo niinku Minecrafti, tätä ei pidä ottaa ollenkaan niinku tosissaan ja... Joo. Tai niinku silleen ei tarvitse ottaa vakavasti yhtään. Pelöissä jos ei haluta ottaa niinku vakavasti, niin silloin me pelataan Minecraftia. Tuo... Ah jaa. Mun mielestä Minecraftissa pitäis niinku onnistua sit, jos sä niinku pelaat jotain haastekarttaa, niin sun pitäis niinku onnistua siinä sitten kanssa, ettei se niin, ei silloin, semmoiseksi, että... Jos niinku ihan randomista vaan raidaa siellä ympäri mappia ja niin. Tekee kaikki jännä, niin... Tulepa tänne, tulepa tänne. Mihin se hevari nyt? Vitsi hevari. Lähit jonnekin ihan väärään suuntaan. Olit sä se hevari just. Oh no! Kumpi voittaa? Jumalaude. Mikä hävitää? Ui, persus. No mikä täällä nyt mä? Eikö se edes kuollu? Jes, sieltä lähti Nevtu. Toi on kyllä, sitä varten toi pyro yksi mun parhaista, koska se voi tappaa tolleen niinku hitaasti ja rauhallisesti. Joo. Et niinku, vaikka mä oon jo kuollut, niin siinä vaiheessa on vielä mahdollista, että se toinen kaveri myös kuolla kupsahtaa. Et se on niinku ihan mahtavaa. Nyt on kyllä tosi tasasta tällä hetkellä. Niinku, ottais että... tässäkin se enemmän helttaa niinku, enemmän helttiä, kun sä ammut päähän tai mahdollisimman ylös. Joo, kyllä vissiin, mä ainakin uskoisin näin. No kun mä rupesin miettimään sitä just äsken. Mut ei tässä kyllä paljon kerkeä kuin tähtäillä, ellei se on joku semmonen kaveri, joka tähtäilee työkseen. Niin. Et jos on sniperi, niin sit on tietty, mutta tota, muuten mä en paljon kerkeä tähtäillä. Et kuha nyt siihen suuntaan ampuu vähän, että... Pakko pitää toi teidän kärry. Ui, sairas. Hyvä, menkääs nyt sinne hoitaa toi. Täältä kilsan päästä ammuin noita kavereita haulikolla. Oikeesti tässä on kyllä kantomatkat niinku jostain ihan hanurista. No on, tässä ampuu haulikollakin aika hemmetin pitkä. Joo joo, mä siis ammun täältä kartan päästä päähän haulikolla. Niin. Et niinku sitä mä kyllä vähän ihmettelen. Mä en tykkää pelata semmoista peliä, mikä on niinku liian todellinen. Sitä varten mä niinku en alun perin välittänyt kahden paljon jos Battlefieldistä, kun se oli mun mielestä vähän liian todellinen, että mä en oikein tykännyt siitä. Mut sit niinku kodi, kun ne on niinku niin todellisia, niin et voi olla vähän niinku silleen yliluonnollinen niissä, niin, niin se vähän siinä niinku kiehtoo enemmänkin. Kun en mä sitäkään pelaa niinku yleensä millään muulla kuin sniperilla. Joo, siis mä oon kans yleensä, että jos mä pelaan tommosia, niin mä oon joku sniperi tai vastaava. Koska mä en halua mennä sinne koko ajan sinne eteen sitten riehumaan. Ui helvattu, siellä on tommonen kauhea jätkä. Juuso, Juuso, mitä sä riehut? Mitä? Ja riehuit siellä jotain. No, mä niin. Jees, me päästiin tohon noin, mahtava juttu. Mut siis, mitä mä olin sanomassa? Olin sanomassa joo, että mä tykkään olla sniperi yleensä, mut sit kuitenkin semmonen sniperi, että mulla on joku semmonen kunnon ase, millä mä voin myös tota noin sitten lähitaistella. Esimerkiksi kun mä oon pelannut tota, mikäs peli se nyt onkaan? Se Phantom, Ghost Recon Phantom. Joo. Niin siinähän on tota noin, että mä voin... Jos mä kuolla kupsaaren, niin mä voin käydä vaihtaa mun aseen sitten semmoiseksi lähitaistelijan aseeksi. Niin, että sulla on siis secondary weaponi. Ei, kun siis mä voin vaihtaa niinku kuoleman aikana, voi vaihtaa niinku primary weaponiin joko tota MP5 tai mikä mulla onkaan, tai sitten semmoiseen sniperiin. Mä tosi usein käytän sitä, että ensin mä snaippaan jengiä tosi pitkältä. En oo tosin pitkään aikaan pelannut sitä, mutta siis silloin kun pelaan, niin teen silleen, että ei siis snaippaillaan kauhean pitkältä. Mut sit jos tulee semmonen tilanne, että tiimi ei vaan osaa pelata, että ne ei osaa hyökätä sinne silleen kunnolla. Joo. Niin sit mä menen itse, mä otan itse jonkun lähitaisteluaseen tai jonkun semmosen, millä nyt voi jotain saada aikaiseksi, niin mä menen sitten tekemään niitä muitten hommat sillä. Joo. Ja siinähän on tosi hienoa se, kun tuolla sniperitiimillä, just niinku sillä Reconilla, niin sillä sä pystyt olemaan joko näkymätön, tai sit sä pystyt niinku näkemään lähialueen viholliset. Et sillä on niinku semmoset erikoiskyvyt.
Oi. Siellä on niinku kaikilla muillakin kaikennäköisiä erikoisuuksia. Täällä nähtävästi ollaan tosi tasaisia. Läheltä pitää tilannetta menee. Nyt ei kyllä päästetä noita sinisiä ollenkaan läpitte. Jummi jammi päästetä teitä. Jos voitettiin ihan me äskenkin. No joo. Kannattais sunkin tulla vaan rehellisesti tänne meidän puolelle. Mistä pystyis vappaamaan? Mustasta, kun siis pisteestä. Piste. Joo, no ei sinne pääse, siinä on 12 pelaajaa. Joo, no silloin kun mä viimeksi sanoin, niin silloin olisit päässyt kyllä. Mut ei sitten. Se kuolla kupsahti siihen. Ei, mikä sieltä tuli? Oi vitsi lollipop mies. No spite on ikäviä tässä, kun ne voi olla näkymättömiä. Niin. Joo. No on hyvin, hyvin ärsyttäviä. Mä pelaan niinku kodia, niin siis mä pelaan sitä just silleen, että kun... Siis kyllä sä tiedät, kun jotkut tekee just niitä kaikki montakeja ja tämmösiä. Joo, kyllä. Siis kun mä oon ollut monessa semmosessa niinku klaanissa mukana, niin tota... Mä teen yleensä silleen, että mä menen snipulla samaan tyyliin, kun ne menee jollain niinku submachine gunilla. Ai jaa, aika hyvä kyllä. Silleen, että mä juoksen siellä ja pamauttelen vaan samaan tyyliin. Ja tarkoitus on suurin piirtein, että sun on pakko osua, että et saa kuvalle. Joo, no se on kyllä tosi hieno nyt. Hei, vitsi! Jätkä oli eikö et sä ollut kyllä vissiin se vai olitko? Kyllä mä ammuin sinun äsken. Joo, siis mä meinasin just painaa sitä mun kakkosnappulaa, että jätkä lentää siitä ulos maailmasta. Voi vitsi, puoli sekuntia oli siinä, että jos on... Ei vitsi, mä oon blue! Joo, jumalaude, mitä mä täällä teen? No shit, Sherlock, en mä halua olla punainen. Ei ku, vihreä, sininen, mikä? Sininen, hei mä oon nyt sininen kanssa. Nyt kuit... No niin. Reit kuitsit, hei. Sieltä tuli heti. Mä haluun olla punainen. Tää on niinku mun mielestä tosi törkeä, että se niinku itekseen kesken pelin. Se on niinku jees, että peli ei välissä vaihtaa, mutta... Että se heitti menemään. Joo, siis pelien välissä on mun mielestä ihan jees vaihtaa, mutta sit niinku jos käy tälleen, niin se on niinku ihan perseestä. Mä en niinku tykkää yhtään, että jos me ollaan just voitolla, niin sit mut siirretään niinku häviäjien tiimiin. Se on kyllä arsesta. Käykää nyt joku hakee se meidän juttu, hei please. Yrittäkää nyt ees voittaa. Ei ne pääs pois täältä meidän spawnista. Mä oon koko ajan täällä. Mähän on täällä näin kaukana. Noin. Tulehan sieltä, tule. Kun se on yleensä, että kodissa siinä menee hermo siis tosi usein. Kyllä muutaman kerran on niin lentänyt oikeasti kapulaa silleen, että ei jumalauti. Kun siinä kun pelaa just sitä tyyliä, kun mä, että sä meet sen sniperin kanssa, niin siinä kun tulee niitä läheltä piti tilanteita, että sä melkein saat jonkun hienon feedin tai jotain, niin sit tulee huudettu. Jos joo, joku... totta kyllä. Ja sit kato, kun niissä, kun siinä tulee samanlaista kuin tuossa ylhäällä on noi, että on toi, mikä tommonen on, tai tulee noin tapot tohon yleensä, ketä tappoo ja kenet tappoo. Joo, kyllä. Siinä on semmoista samanlaista, sit siihen tulee se aseen merkki, tai se millainen ase se on, niin se joo, tulee niin kanssa tässäkin. Tarkoitus on se, että sun nimi tulee mahdollisimman monta kertaa siihen peräkkäin. Et jos sun nimi tulee 5 kertaa peräkkäin siihen, mut jos siihen väliin tulee, että sä saat eka 2 tappoa, ja joku ampuu siihen väliin yhden tyypin, ja sä saat sen jälkeen 3, niin sä et voi käyttää sitä klippiä. Joo, just. Ja se on niinku tosi vaikee, kun pelissä kumminkin koko ajan kuolee porukkaa. Niin on, totta joo. Niin se totta, täytyy saada totta. Niinku siihen 5 sekunnin sisään ne 5 kaveria. Ja sit kun se on sniperia tälleen, niin... Joo, se on aika vaikee. Vaikee tilanne. Siinä menee hermo tosiaankin. Tää vitsi, täällä oli joku kaveri. On kyllä nyt vaikee tilanne täälläkin, täytyy sanoa, että... Hullua puolustusta. Kukaan ei käy hakee meidän juttuja edes tuolta. Vittu, kun loppu kuditkin kesken. Iso alempi. Uhuh. Mä oon vielä hengissä. Mitäs siihen sanotte punuaista? Mäkin pyrin olemaan. Onkkas mut perkelee! Uhuh. Ei kukaan hae meidän kärryä tuolta. Voi... Mitäkö mun itse käydä tekee? Oi. Ei selän takaa sattuu. Se on niinku pelleily. Ei. Voi. Oira, nyt mä oon tää kärry.
Jes, jes. Vihdoin ja viimein. Saatiin vähän, että joku tappoi ton kaverin tosta vierestä. Ei, siellä on snaibu. Ootsä punaisilla vai? En, kun mä olin äsken siinä vieressä niin vetämässä tätä kärryä. Joo, no on siis sniperi tuolla kilsan päässä ja meillä ei niin kuin ole paljon chanssiä tossa viedä kärryä. No huh. Tää näyttää nyt vähän siltä, että mä lähden tästä punaiselle. Moikka moi. Oleiko törkeä tai jotain? No. Sitten tabista sä näet noin kaikki sun statsit, että paljon sä oot tappanut ja kaikki. Juu, mä en tiedä, se on sama kuin CS ja kaikissa näissä muissa. Joo, siis mä en oo pelannut paljon noita muita. Itse asiassa mulla on CS joku. Se aikaisempi versio, ei Go-ta, mutta sitä aikaisempi. Mä ajattelin ostaa sen Go-un tässä ehkä perjantaina vähän kokea sitä. Joo. Mulla ei ole niinku mitään tietoa siitä Go-sta, että minkälainen... Miten se eroaa niinku näistä aikaisemmista muuta kuin että samoin kanssa... Oi vitsi, sieltä tulee tommonen kauhean... Tapa mua kaveria, tapa mua, älä tapa, älä. Noin. Ei ollut kivasti ei, tehty, mutta Victorious oli siellä jälleen kerran.